siihen heti 8 pintaan pari muuta runoa, jotka nyt jää esittämättä. Mä katsoin, että se oli nyt paras vaihtoehto toimii näin. Eli tulkaa huomenna ajoissa Parkkerille. Silloin niin kun, huolimatta siitä, mikä tilanne on silloin, mä vetäsen ne tosiaan siihen heti alkuun. Näette muun muassa mun Screaming Jay Hawkins-aktin, mitä on turha vedästä enää tässä vaiheessa. Mut nyt sen sijaan tulee sirkusmeininkiä. Terveisiä Tukholmaan runon myötä. Pistän tämmösen sirkusasun päälleni. Terveisiä Tukholmaan. Olet niin kaunis, pampisilmäinen suora suu, kun yhdessä auringon kanssa katoaa puutalojen taakse todellisuus. Teesi ole hirveä karpaloviina kastikkeessa. Heität mahtisonnin ulos. Mieluummin katselet kramppejani damissa. Rakkauttani luostarioluihin Brysselissä. Delirium tremens on suosikkimerkkini. And I drink all of our money with a Caribbean stripper. Call to my ex and ask to send more and fill the hot tube with vomit. Ja muuta. Kerrot mitä hotellirespassa sanottiin. The gentleman is waiting on the bar. Nauramme ja lupaan ensi kerralla olla niin hyvä stripata ja laittaa ruokaa. Mutta Stokiksessa Esa Hirven on pakko päästä ottamaan kuppia Arne Ankan ja Grille Krokodiilin kanssa Prinsseniin. Hoilata kansan lauluja alasti. Koko yö. Olisi niin helppoa sanoa tätä boheemielämäksi. Soittaa fanfaari ja paskantaa tuupaan. Pää alaspäin, trapetsilla kiikkuen. Kiitos. Jee! Kiitoksia Runoviikko ry:n puolesta ja huomenna jatketaan Kosmikissa Sanaklubi 5 ja Alkuklubi 8 Parkkerilta. Kannattaa tulla jo 7 aikoihin tai 7:30 aikoihin kärkkymään, koska aloitetaan ohjelma varsin aikaisin. Kiitoksia tästä illasta. Tämä on ollut loistava, mainio, erinomainen ilta.